Punasilmäinen lohikäärme. Minä muistan meidän lohikäärmeemme. Milloinkaan en unohda sitä huhtikuun aamua, jolloin näin sen ensimmäisen kerran. Veljeni ja minä menimme Sikoläävään katsomaan porsaita, jotka olivat syntyneet yöllä. Pahnoilla makasi muhkea emakko ja sen ympärillä tungeksi 10 porsasta. Mutta nurkassa aivan yksikseen seisoi pieni vihreä lohikäärme, nappisilmät vihaisina. Mikäs se tuo on? Veljeni sanoi niin ällistyneenä, että vaivoin pystyy puhumaan. Se taitaa olla lohikäärme, minä sanoin. Emakko on saanut 10 porsasta ja lohikäärmeen. Niin se oli. Koskaan ei kai saatu selville, kuinka se oli tapahtunut. Emakko oli luultavasti yhtä hämmästynyt kuin mekin. Se ei ollut erityisen ihastunut lohikäärmen lapseensa, mutta tottui vähitellen siihen. Tosin se ei ollut tottunut siihen, että lohikäärme puri joka kerta, kun sitä imetti. Emakko otti sen niin pahakseen, että kieltäytyi lopulta imettämästä lohikäärmettä. Niinpä minä ja veljeni saimme päivittäin käydä läävässä ruokkimassa lohikäärmettä kynttilän pätkillä, narulla, korkeilla ja sen semmoisilla, mistä lohikäärmeet pitivät. Se olisi varmasti kuollut nälkään, ellemme olisi uskollisesti käyneet ruokkimassa sitä. Pikkuporsaiden oli tapana kiljua nälissään, kun me avasimme läävän oven, mutta lohikäärme seisoi vain hiljaa ja mulkoili meitä punaisilla pienillä silmillään. Se ei päästänyt äänähdystäkään, mutta syötyään se tapasi röyhtäistä suureen ääneen ja huiskia hännällään edestakaisin niin, että suhina kuului. Jos joku porsaista yritti päästä osalliseksi makupaloista, lohikäärme närkästyi pahan kerran ja puraisi napakasti kärkkyjään. Se oli totisesti oikein häijypieni lohikäärme, mutta me pidimme siitä. Meillä oli tapana kutitella sitä selästä ja se näytti pitävän siitä. Sen silmät hehkuivat onnesta punaisina ja hiljaa seisten se antoi kutitella itseään. Minä muistan, miten se kerran joutui sianruokakaukaloon. Sitä en kylläkään muista, kuinka se sinne eksyi, mutta sitä vastoin en ikinä unohda, kuinka tyynesti ja itse varmasti se ui perunankuorien joukossa onnellisena siitä, että osasi uida. Veljeni onki sen kepillä kaukalosta ja asetti oljille kuivumaan. Se pudisteli niin, että perunankuoret vain sinkoilivat ympäriinsä. Jälkeenpäin se nauroi ääneti ja mulkoili meitä punaisilla silmillään. Välistä lohikäärme murjotti monta päivää meidän tietämättä syytä. Silloin se ei ollut kuulevinaan, kun sitä huusi. Se seisoi vain nurkassa ja pureskeli olkia ja käyttäytyi kaikin tavoin omituisesti. Veljeni ja minä suutuimme silloin valtavasti ja päätimme, ettemme enää ikinä anna sille ruokaa. Senkin jörrikkä, veljeni sanoi kerrankin. Et saa ikinä enää kynttilän pätkääkään. Ähä piti. Mutta voitteko kuvitella? Pikkuinen lohikäärme alkoi silloin itkeä. Sen silmistä vieri kirkkaita kyyneliä ja meidän kävi sitä kovasti sääli. Älä itke, minä sanoin kiireesti. Eihän me tosissaan. Saat niin monta joulukuusen kynttilää kuin ikinä jaksat syödä. Pieni lohikäärme lakkasi silloin itkemästä. Se nauroi hiljaa itsekseen ja huiskutti häntäänsä edestakaisin. Minä muistan lapsuuteni lohikäärmeen joka vuosi, aina lokakuun toisena päivänä. Sillä sinä päivänä se katosi. Aurinko laski loistavana sinä lokakuun päivänä monta vuotta sitten. Taivaalla välkehti mitä ihmeellisimmät värit ja kevyt utu leijui niittyjen yllä. Sellaisena iltana tuntee kaipausta, vaikkei tiedäkään mitä kaipaa.
Pieni lohikäärme, emakko ja kaikki pikkuporsaat oli laskettu hakaan jaloittelemaan. Veljeni ja minä olimme pitämässä niitä silmällä. Meitä paleli, sillä usva viilensi ilman ja ilta oli kolea. Me hyppelimme lämpimiksemme ja minä ajattelin, että kohta pääsen lämpimään vuoteeseeni ja sitten minä luen sadun ennen kuin nukahdan. Samassa pieni lohikäärme tuli luokseni. Se laski kylmän käpälänsä poskelleni ja sen punaiset silmät olivat täynnä kyyneliä. Ja sen jälkeen, se oli ihmeellistä, sen jälkeen se lensi tiehensä. Me tiesimme, ettei se osannut lentää, mutta se vain nousi yläilmoihin ja lensi suoraan auringon laskuun. Me näimme sen lopulta vain pienenä mustana pisteenä tulenpunaista aurinkoa vasten. Ja me kuulimme sen laulavan. Se lauloi lentäessään hyvin kirkkaalla pienellä äänellä. Se oli varmaan onnellinen. Mutta minä en lukenut satua illalla. Makasin peitteen alla ja itkin meidän vihreätä punasilmäistä lohikäärmettä.